Hei, Norssin alakoulun oppilas, opettaja, henkilökunnan jäsen tai opetusharjoittelija. Tällä videolla katsotaan nopeasti läpi, minkälainen on Norssin koulukirjaston uusi verkkokirjasto ja puhutaan hieman sitten vielä meidän uusista lainaamiskäytännöistä. Ja lähdetään liikkeelle siitä, että tarkastellaan nyt vielä aluksi vähän, että mitä tässä alakoulun verkkokirjaston etusivulla on löydettävissä. Eli verkkokirjaston osoitehan on siis jkl.norssi.viilib.fi ja verkkokirjasto on avattavissa millä tahansa älylaitteella, läppärillä, pädillä, kännykällä tai esimerkiksi työpisteen pöytäkoneella, millä tahansa laitteella, mistä saat auki internet-selaimen. Ja katsotaanpa vähän, että mitä tässä etusivulla teille on kerrottu. Eli ensimmäisenä löydät täältä tiedon kirjaston aukioloajoista. Seuraavaksi pääset katsomaan kirjaston uutuudet. Eli aina kun kirjastonhoitaja lisää tänne kokoelmaan jotakin uutta, niin se päivittyy sitten tähän etusivulle. Ja sitten meillä on luvassa koulukirjaston säännöt. Ja täällä kerrotaan lisäksi vielä, miten koulukirjastoa käytetään ja mikä tämä koulukirjasto nyt sitten oikeastaan onkaan. Ja tästä lainauksesta ehkä nyt järkevintä ja tärkeintä on mainita se, että sen lisäksi, että sinulla on verkkokirjastoon käyttäjätunnus ja salasana, tarvitset myös kirjastokortin. Ja henkilökunnalle kirjastokorttina toimii siis esimerkiksi yliopiston henkilökortti ja oppilaalla kirjastokortiksi voidaan liittää keskikirjastojen kirjastokortti, siis esimerkiksi kaupungin kirjaston kortti. Ja harjoittelijoille kirjastokortiksi käy esimerkiksi yliopiston kirjastokortti, joka löytyy sähköisessä muodossa MyU-appista. Ja huomiona täällä on vielä erikseen mainittu, että tämä kirjastokortti täytyy siis käydä yhdistämässä kirjastossa paikan päällä tiskillä, jotta sitten tämä kirjastokortti, joka sinulla on, niin toimii myös sitten myöhemmin täällä meidän koulukirjastossa. Eli automaattisesti siis yliopiston kirjastokortti tai kaupungin kirjastokortti tai henkilökortti ei toimi ennen kuin se on sitten käyty tiskillä erikseen vielä liittämässä. Ja täällä on alempana vielä kerrottu erikseen lainauksesta ja miten toimitaan ongelmatilanteissa. Laina-ajat on mainittu ja täällä on myös kerrottu myöhästymismuistutuksista ja sakkoasioista. Niitähän siis ei koulukirjastossa toistaiseksi ole käytössä, sakkoja. Mutta sitten jos sinulla on käynyt vahinko tämän lainaamasi aineiston kirjan kanssa, jos kirja on kadonnut tai se on mennyt muuton lainauskelvottomaan kuntoon, niin silloin tämä kirja-aineisto tulee koulukirjastolle korvata. Ja laina voidaan uusia niin kauan kuin siihen on joku toinen meidän kirjaston käyttäjä tehnyt varauksen. Ja varaukset meillä ovat siis voimassa 7 vuorokautta ja näistä sinulle tulee sitten vielä erilliset järjestelmän lähettämät ilmoitukset. Ja palautukset meillä on ainoastaan palautuslaatikkoon, joka löytyy siis kirjaston sisältä.
Ja kioskikoneella pystyt aina palauttamaan kirjan. Sinun ei tarvitse sinne kirjautua, vaan valitset vaan sen palauta toiminnon ja skannaat kirjan viivakoodin. Ja silloin voit sen palauttaa joka tapauksessa, vaikka et muistaisi tunnuksia tai sinulla ei niitä sattuisi olemaan, että jo toisen henkilön puolesta palautat, niin se onnistuu kioskikoneella. Ja kaikki palautukset, siis myös nämä itse kioskikoneella palautetut, niin kaikki palautuslaatikkoon. Ja kirjaudutaanpa sitten seuraavaksi tänne sisälle, niin nähdään vähän, miltä tämä alakoulun oppilaan näkymä näyttää. Käytetään nyt tämmöistä täysin keksittyä fiktiivistä demo-oppilasta tässä esimerkkinä. Ja nyt täällä ei ole etusivulla muuttunut mikään muu kuin tuolla ylälaidassa oikeassa yläkulmassa tuo kohta, jossa aiemmin luki kirjaudu sisään, niin nyt siellä lukee sitten tämä Maija Meikäläisen nimi. Ja tässä tapauksessa tietysti kun itse kirjaudut, niin sinun oma nimesi. Ja tätä nimeä klikkaamalla saat auki lyhyen pudotusvalikon. Ja tästä pudotusvalikosta nyt sitten löydät uloskirjautumisen painikkeen, mutta myös 2 muuta, joista tämä minun sivuni on se kaikkein tärkein. Ja täältä minun sivultani pääset katsomaan oma kirjahyllykohdasta omat lainat ja alempaa myös omat varaukset. Ja sitten täältä löydät myös kohdan omat kokoelmat ja nämä siis tarkoittavat esimerkiksi tämmöisiä suosikkilistoja, joita voit sitten itse tänne laatia. Ja tässä oppilas voi tehdä listoja vaikkapa lempisarjakuvistaan tai tänne voi kerätä vaikka jonkun tietyn genren kirjoja, esimerkiksi kauhukirjallisuutta, joita täältä meidän kokoelmista löytyy. Opettajat tietysti voivat myös käyttää tätä listakokoelmaominaisuutta esimerkiksi vaikkapa oppilaille vinkattavien kirjojen keräämiseksi tai jonkun muun aiheen ympärille, esimerkiksi jos ollaan tekemässä luokan kanssa ryhmätyötä tietystä aiheesta, niin silloin tänne voi kerätä vaikka eläinaiheisia tietokirjoja. Ja nämä kokoelmat voi myös täysin poistaa, jos jossain vaiheessa niitä alkaa olemaan niin paljon, että kaikkia ei sitten vaikka tarvita. Ja tätä kokoelmaa pääsee aina muokkaamaan. Eli voit myös tänne vaihtaa kuvaustekstejä, voit vaihtaa kokoelman nimen ja kansikuvaankin, jos haluat. Ja täältä voit myös päättää, että haluatko, että kokoelma on yksityinen vai julkinen. Mutta nämä kokoelmat siis kannattaa pitää lähes aina yksityisinä, koska jos laitat tuon kokoelman tuosta sitten avoimeksi, niin kaikki muut käyttäjät sitten näkevät nämä sinun listat tuolla haussa. Eli oppilaiden kannattaa ainakin nyt sitten tämä lista valita aina yksityiseksi joka tapauksessa. Ja katsotaanpa nyt sitten täältä vielä tämä minun sivuni kohta, mistä voit vaihtaa sitten salasanan halutessasi. Eli täältä voit painaa tuota väkästä, jossa lukee tietoa minusta. Ja täältä löydät kohdan vaihda salasana. Ja tänne voit sitten kirjoittaa ensimmäiselle viivalle sen pinin, jonka olen sinulle lähettänyt. Ja sitten seuraavalle viivalle sen uuden salasanan, jonka haluat sitten itse siihen asettaa. Eli jos sinusta on helpompi muistaa itse keksitty salasana, niin silloinhan se kannattaa sitten käydä vaihtamassa. Ja salasanassa täytyy siis olla vähintään 6 merkkiä.
Ja ehkä tästä salasanan vaihtamisesta vielä sen verran, että alakoululaisen ei tarvitse välttämättä tätä minulta saatua oletuspiniä käydä laisinkaan vaihtamassa, että se voi olla aina se sama, minkä kirjastonhoitaja on sinulle lähettänyt. Mutta tosiaan, jos tuntuu helpommalta muistaa se itse keksitty, niin silloin tietysti voit sen salasanan käydä vaihtamassa. Ja täältä N-ikonista pääset aina takaisin etusivulle. Ja etusivulta voidaan sitten vielä vähän demota tätä meidän hakusysteemiä. Eli jos haluat hakea itsellesi täältä jotakin uutta lukuideaa tai etsit jostakin tietystä aiheesta kirjoja tai etsit jotakin tiettyä kirjaa, haluat tarkistaa, onko täällä meidän alakoulun kirjaston kokoelmissa semmoista tarjota, niin voit lähteä ihan yksinkertaisesti kirjoittamaan aivan vapaasti tähän laatikkoon. Esimerkiksi vaikkapa hyvä tapa on etsiä kirjailijan nimellä. Ja tällä tavalla löydät kaikki tämän kirjailijan kirjoittamat kirjat. Eli tässä esimerkkinä nyt sitten Neropatin päiväkirjojen kirjoittaja Jeff Kinney. Ja täältähän hänen kirjoittamiaan kirjoja löytyykin sitten useampi sivullinen. Tai sitten voit kokeilla etsiä kirjan nimellä. Esimerkiksi toinen tämmöinen meillä hyvin lainattu ja suosittu kirjasarja kuin Noloelämäni. Ja sillä sitten löydätkin kaikki Noloelämäni-kirjat, mitä meillä on täällä kirjastossa tarjota. Niitäkin on useampi sivullinen. Voit myös etsiä esimerkiksi tietyn genren kirjoja. Etsitäänpä vaikka sarjakuvia. Ja niitähän täältä alakoulun kirjastosta löytyy jopa 113 kappaletta. Tai sitten jos haluat etsiä jotain tietyn aihepiirin, tietyn aiheen kirjoja, niin etsitäänpä vaikka esimerkiksi kauhukirjoja, kauhukirjallisuutta. Sanalla kauhu esimerkiksi tällaisia sitten löytyy. Ja kirjastonhoitajalta voit kysyä aina vinkkejä tähän hakemiseen. Jos se sinusta tuntuu hankalalta, niin mielelläni myös annan ohjeita sitten tähän, että millä tavalla täältä helpoiten erilaisia kirjoja löytyy. Ja voidaan vielä tuosta tutkia yhtä tällaista hakutulosta, miltä tämä nyt sitten näyttää. Eli otetaanpa tuosta tuo maailman viimeiset tyypit. Ja tämä näkymähän on hyvin samanlainen kuin kaupungin verkkokirjaston sivuilla. Eli täältä näet oikealta laidalta, mikä koulu on nyt sitten kyseessä. Eli tässä on nyt tämä normaalikoulun alakoulu. Tietysti meidän alakoululaisten tämä ensisijainen kirjasto, jonka aineistot täältä näkyy. Ja tässä näet sen kirjaston sijainnin, eli kirjasto K on siis tämä meidän alakoulun kirjasto. Ja täältä näet kokonaismäärät ja saatavana olevien määrät. Eli meillä on tätä kirjaa kokoelmissa tällä hetkellä 1 kappale, ja saatavanakin näyttäisi nyt tällä hetkellä olevan sitten se 1 kappale. Ja jos tämä kirja sattuisi olemaan lainassa, niin silloinhan täällä tietysti näkyy 0 saatavana. Ja täältä näet tämän lisäkokoelmaan plussamerkin, eli tuosta painamalla saat sitten sen lisättyä niihin kokoelmiin, mitä sinulla on. Eli jos nyt haluaisin vaikka lisätä tuonne suosikkilistaan, niin painaisin tuosta vain lisää.
Ja sitten sinulle tulee ilmoitus, että se on sinne onnistuneesti siirretty. Voit tykätä kirjasta. Eli tästä kirjasta olenkin jo täällä tykännyt. Eli voin lopettaa sen tykkäämisen tai sitten tuosta yksinkertaisesti painan tykkään, niin sittenhän tänne ilmestyy tämmöinen ilmoitus, eli 1 henkilö tykkää tästä aineistosta. Ja tämän kirjan voi vinkata toiselle Viilipin käyttäjälle. Ja tähän voit kirjoittaa esimerkiksi luokkakaverisi nimen. Nyt valitsen tuosta itseni. Ja tähän voit kirjoittaa sitten viestin. Ja tämä suositusviesti tosiaan näkyy sitten täällä yläkulman viestilaatikossa. Ja voit myös jatkaa tätä sinun selaamista esimerkiksi tuolta tekijän nimestä, eli tuota painamalla löytäisit kaikki muutkin tämän kirjailijan kirjoittamat kirjat, joita meillä kokoelmissa on. Tai sitten voit valita täältä jonkun näistä asiasanoista ja jatkaa selaamista sitä kautta. Otetaanpa vaikka tuo huumori. Eli nyt sitten löytäisit kaikki kirjat, joita meillä kokoelmissa on, joissa on jollakin tavalla huumori aiheena. Täällähän esimerkiksi näkyy aika paljon nyt sitten jo vitsikirjoja. Ja katsotaanpa vielä tuolta etusivulta. Täältä lisäksi näet kirjasampo.fin RSS-syötteestä päivän täkyjä lapsille, eli täältä sivusta pääset katsomaan, mitä Kirjasampo vinkkaa nyt tällä hetkellä juuri lapsille luettavaksi. Eli täältä otsikkoa klikkaamalla pääset Kirjasammon sivuille, näet tuon kirjavinkin ja pystyt jatkamaan sitten Kirjasammon selaamista tätä kautta. Eli tänne viestilaatikkoon saat suositukset, saat varausilmoitukset, milloin voit kirjan tulla hakemaan kirjastosta. Ja sen lisäksi tänne tulee sinulle myöhästymismuistutukset ja nämä samat muistutukset sitten saat sinne sinun Juno-alustalle, sen Junon viestipalveluun, jonne sinulle myös on alun perin sitten nämä ensimmäiset kirjautumistunnukset lähetetty. Ja täältä voit sitten vielä käydä erikseen kirjautumassa ulos. Muista tämä aina tehdä, jos kirjaudut verkkokirjastoon sellaisella laitteella, jota muutkin käyttävät. Esimerkiksi jos olet ATK-luokassa tai millä tahansa muulla koneella kirjautuneena. Näin. Taas palattiin tänne verkkokirjaston etusivulle. Ja nyt nähdään, että emme ole enää kirjautuneena sisään. Kiitos seuraajille.